Niin, no, tietysti aina se on niin kuin jännä, kun on uusi kausi. Että tavallaan, vaikka se on tuttu ohjelma, niin... Sorry. Tämä on sun ensimmäinen näytön paikka. Sulla on 30 sekuntia aikaa toteuttaa tehtävä, joka on... Tuike tähtänen, iltaisin sun katselen, korkealla loistathan, otsat alas hoilvaan. Tuike tähtänen, iltaisin sun katselen.